Salasanojen kanssa käy helposti näin, että eihän sitä muista, että mikä se salasana nyt oli tähän palveluun. Ja semmoisessa tilanteessa auttaa, että käyttää salasanahallintaohjelmaa. Ja yksi hyvä tämmöinen salasanahallintaohjelma on Bitwarden. Löytyy tämmöisestä osoitteesta kuin vault.bitwarden.eu. Ja täällä on tämmöinen linkki, että luo uusi tili. Ja tässä se kysyy, että luodaan tili palvelimelle ja on vaihtoehtona Bitwarden EU ja Bitwarden.com. Sama palvelu, mutta erona on se, että EU, niin silloin tiedot tallentuu tämmöisen EU-lainsäädännön mukaan ja sitten jos on COM, niin se on Yhdysvaltojen lainsäädännön mukaan. Eli suosittelen, että kun ollaan EU:ssa, että käytetään tuota. Molemmat kyllä toimii, mutta tämä on tietoturvan tai niin kuin henkilötietojen käsittelyn kannalta parempi vaihtoehto. Ja sitten sähköposti ja nimi. Ja painetaan jatka. Ja nyt se sanoo, että tarkista sähköposti, eli täytyy vahvistaa, että tuo oikeasti on minun tili. Eli menen sähköpostiin. Ja täällähän minulla on sähköpostia, että minun täytyy vahvistaa tämä sähköpostiosoite, että se on todellakin minun. Klikkaan siitä. Ja sitten pääsen syöttämään pääsalasanan. Ja se pitää syöttää uudestaan. Ja sitten pääsalalle vihje. Ja se vihje on tietysti semmoinen hyvä, että mikä nyt itselle vihjaa, että jos on unohtanut tuon pääsalasanan, koska tänne ei pääse millään muulla keinoin kuin tietämällä pääsalasanan, eli ei voi palauttaa tiliä millään tavoin. Ja tämä pääsalasanan vihje, se lähetetään sinun sähköpostiisi silloin, kun olet unohtanut ja kysyt, niin silloin voi muistella, että mikä se oli. Ja tässä kun on kaikki valmista, niin sitten luo uusi tili. Noin, nyt minulla on tili ja täällä voin tehdä sitten sillä tavalla, että esimerkiksi teen uuden kansion, mihin laitan blogit, eli kaikkien blogien salasanat laitan samaan paikkaan. Ja täältä otan nyt sitten uusi kohde ja minulla on tämmöinen kuin Jarin blogi ja laitan sen nyt kansioon. Blogit, käyttäjätunnus on tietysti sinne käyttäjä ja salasana. Noin, ja sitten se kysyy myöskin tämän osoitteen, joka minulla tässä tapauksessa on tämmöinen kuin jarindemo.fi, eli käyttäjätunnus tuohon, salasana ja sitten tallenna. Ja nyt jos mä olisin täällä Jarin blogissa ja on unohtanut salasanaa, niin mähän voin tulla tänne palveluun ja täältä käydä kattoon, että että se käyttäjätunnus oli käyttäjä ja salasanan tuosta mä voisin käydä vilkaisemassa, mutta tuosta mä voin suoraan kopioida sen leikepöydälle. Ja miten tänne palveluun sitten pääsee, jos täältä nyt sitten kirjautuu ulos tai on kirjautunut sillä tavalla, että ei ole pitkään aikaan tehnyt täällä mitään, niin se kirjaa sinut ulos. Eli tuosta pääsee ulos, niin täältä nyt vault.bitwarden.eu ja tosiaan vahvistaa, että se on EU, koska jos on luonut tilin tänne EUn puolelle, niin silloin se ei pääse tuonne COM, eli ne ei ole yksi ja sama palvelu, vaikka nimi on sama ja muuten sama, mutta tiedot tallennetaan ilmeisesti eri lainsäädännön mukaan, eli sen takia tuo EU tuossa. Ja tähän sitten se sähköpostiosoite. Ja jos haluaa, että se muistaa sen tällä tietokoneella, niin voisi tietysti laittaa tuon päälle, mutta
tässä tapauksessa ei, ja sitten pääsalasana. Ja noin, nyt olen jälleen täällä palvelussa sitten.